oot löytänyt mun salaisen kanavan. Tervetuloa tänne. Moi. Ibä. Tälle kanavalle tulee kaikenlaisia videoita. Ei vaan. Oikea pointti tällä Ei vaan. Oikea pointti tällä kanavalla on se, että mä halusin tehdä rennompiakin videoita. Jotka tiedätkö, ei oo niin editoituja. Tai niin, perus mun elämää. Niin. Moi. Niin, nyt te ootte tällä kanavalla. Niin, tilakkaa tää kanava vaikka. Mä oon hoitamassa kissaa tällä hetkellä. Dap. Däpääks sääkin? No juu. Joten tilaa kanava. Tänne tulee rentoa sisältöä. Eiks niin? Tänne tulee hyvää sisältöä. Mä koitan tehdä tänne paljon rennompia videoita kuin Mä halusin tehdä erillisen kanavan, koska mä teen tänne paljon rennompia videoita kuin tonne mun pääkanavalle. Vai mitä? Just niin. Moi. Joten tilaa